No niin, eli terve taas kaikille. Nyt on viety LED Laseri viimeisen kerran takaisin kauppaan reklamaatiolla, eli en ottanut enää kolmatta kertaa samaa tuotetta. Uskotaan, oli huono. Tilalle hain urheilukaupasta tämmöisen Silvan Nimox 4 ja tän hinta oli nyt sitten tasan 30 €, eli sen parikymppiä sitä LED Laserin MH5 edullisempi. Ja ominaisuuksiltaan nyt tää nyt ei ihan sitä vastaa ja tässä ei esimerkiksi ole ladattavaa akkua, mutta tähän meikäläisen käyttöön ja ton vanhan Petzlin tikan korvikkeeksi, niin tää varmasti on ihan ok valasin. Katsotaan vähän vaikka ensin noita speksejä, eli mitä tää mahtaa sitten luvata. Eli siinä nyt on sitten vähän speksejä ja tää Silvahan on näiden speksien osalta niin ANSI FL1 standardin mukainen. Eli suomeksi käynyt läpi tarkat testit, minkä pohjalta nämä arvot on tässä ilmoitettu. Ja jos valasin ei ole ton standardin mukainen, niin ne arvothan voi olla melko lailla mitä tahansa. Eli siitä nyt joka tapauksessa iso plussa. Ja nuo itse lumenarvot näyttää siis sen todellisen valotehon 30 sekunnin kuluttua ja modeja tässä on 3 ja tuolla tehokkaimmilla niin toi lumenarvo on 350 ja sitten maksimipaloaika 20 asteen lämpötilassa noin 4 tuntia ja distanssi 75 metriä. Sitten tuolla keskimmäisellä modella niin teho on 200 lumenee 6 tuntia ja 50 metriä ja tuolla kaikista heikoimmalla modella valoteho on 10 lumenee ja paloaika jopa se 55 tuntia ja distanse niin 10 metriä. Muiden speksien osalta niin tässä on mahdollisuus taas ton punavalon käyttöön, mikä on itselle yksi semmoinen keskeinen ostoperuste tämmöiselle otsalampulle ihan ton tähtiharrastuksenkin vuoksi. Ja tosiaan tuolla punaisella valollahan se hämärä näky pysyy paremmin kuin taas sitten tuommoisella kirkkaalla valolla. Ja itse asiassa tässä on 3 erilaista moodia myös sitten tolle. Tuosta Silvan Intelligent Lightista niin mä en itse asiassa tiedä yhtään mitään, että miten se mahtaa toimia, mutta nyt kun netistä nopeasti sitä katoin, niin se jotenkin yhdistää koodistetun kaukovalon laajaan lähivaloon. En tiedä sitten miten käytännössä mahtaa toimia, mutta joku tällainen. Lisäksi tästä valosta pitäisi löytyä toi vilkkuvalo, eli se hätävalotoiminto. Mutta muuten siis aika basic ja ihan pattereilla toimiva, eli menee 3 kertaa AAA, joka ei ole mulle kyllä millään lailla ongelma. Huomioiden ton käytön määrä ja mulla on myös sitten ihan noi akkulaturit kuitenkin kotona, niin tonne sitten akkupatterit jossain vaiheessa laitan, niin niitäkin pystyy myös sitten latailemaan. Mutta otetaan seuraavaksi pakettia auki ja katsotaan mitä mahtaa sisältää ja tokihan näissä on myös sitten toi veden kestävyys, eli tämän pitäisi kestää metrin upotus 30 minuutin ajan, eli ainakin nyt sitten vesisateissa varmasti tämän kanssa pärjää. Ja tosiaan, jos nyt jäi jotain speksien osalta kertomatta, niin pahoittelut, en ole millään lailla mikään hifistelijä yleensä minkään laitteen osalta, että mua kiinnostaa enemmän se käytännön toimivuus kuin kaikki hienoudet, mitä siinä on. Enkä mä oikeasti niitä hienouksia ihan hirveästi taas sitten tarvikkaan, että tässä nyt tärkeintä on se, että täällä näkee eteenpäin patikoidessa ja sitten tässä on myös toi punavalomahdollisuus, kun lukee esimerkiksi karttaa pimeässä. Ja okei, tietysti myös se paino on yksi iso tekijä. Eli voidaan vaikka myös tämä valasin punnita niin kuin tehtiin myös sille LED Laserille. Että ihan uusi ystävä. Eli tossa on toi itse valasin ja sitten tuolta löytyy boksi, missä on ilmeisesti jotain härpäkettä. Eli eipä siellä nyt ihan hirveästi ollut tavaraa. Mä avaan seuraavaksi noi patterit ja laitan ne sitten tonne kiinni. Hei, sehän palaa. Nyt on vähän aikaa tuossa tutustunut tähän valasimeen ja
Tosiaan näppäimestä päälle 3 eri valotehoa, eli toi on nyt se kirkkain, sitten niin toisiksi kirkkain ja sitten kolmanneksi kirkkain. Ja kun pidetään pitkään pohjassa, niin se saadaan pois päältä, mutta jos painetaan vielä kerran, niin sitten tulee tämmöinen vilkkutoiminto. Mutta laitetaan se pois päältä, niin nähdään, että tuohon tulee tuommoinen vihreä taustavalo, joka taas sitten näyttää, että patterit on vielä täynnä. Sitten tosiaan tässä oli se punainen ja oranssimode, eli pidetään vähän pidempään pohjassa, saadaan toi punavalo päälle. En tiedä näkyykö ollenkaan sinne kameraa. Ja sitten kun klikataan toisen kerran, niin sitten saadaan toi oranssivalo päälle. Näin. Ja vaikuttaa käteen, niin okei, aika muoviselta. Ja sitten niin toi valasinkulman säätö, niin vaikuttaa aika löysältä, eli mahtaako pysyä sitten kävellessä siinä kulmassa, mihinkä tämä on asetettu, eli täytyy ihan sitten tehdä kenttäkoe tämän osalta ja testata. Itse valokiila ei ole tässä säädettäessä tai säädettävissä, eli se on sitten se, mikä se on. Mutta siis vaikuttaa hyvinkin niin kuin yksinkertaiselta ja simppeliltä valasimelta, joskin pikkasen muoviselta. Ja oikeastaan sitten seuraavaksi mitä tehdään, niin mä odottelen vähän iltaa ja mennään vaikka ton kanssa. Ei nyt viitti tonne mettään lähteä, kun siellä on muuniin asti lunta, mutta mennään vaikka johonkin vähän pimeämmälle alueelle testaamaan, että mitenkä tää sitten mahtaa tuolla ulkona oikein toimia ja näyttää. Nyt ollaan tullut tänne mettään kuitenkin testailemaan polulle. Eli lunta on maassa, joka tietysti valasee jo jonkin verran, mutta laitetaan toi otsalamppu nyt sitten päälle. Noin. Elikkä tossa nyt sitten, niin en tiedä kuinka näkyy, mutta olisi se 350 lumenee ja voin kyllä kertoa, että ihan hyvin näkyy. Jopa yllättävänkin hyvin. Että aika leveä toi valo kauttaaltaan, ettei ole ihan mikään kiilamainen. Eli näkee samalla hyvin myös sivuille tästä, kun katselee eteenpäin. Eli ihan riittävän hyvin mun mielestä kyllä. Jos ne miettii, että täällä mentäisi jollakin oikealla polulla tällä hetkellä. Jos mä nostan vähän tätä kameraa vielä ylemmäksi. Noin. Ja sit heitetään seuraavaksi niin toi 200 lumenee. Ja tälläkin näkee vielä vallan mainiosti. Eli tää varmaan nyt on semmonen, että jos mä lähtisin nyt pimeässä tämän kanssa retkeileen, niin mä varmasti sitten käyttäisin kyllä tätä tehoa. Eli okei, tonne pidemmälle nyt ei enää niin hyvin näe, mutta mä näen ihan selkeästi tuommoisen 15-20 metriä kuitenkin sinne suuntaan, minne toi lamppu osoittaa. Ja tosiaan niin kuin äsken sanoin, niin näen myös ihan hyvin sivuille. Mites sitten kun laitetaan tää 10 lumenee, niin no joo, tää rupeaa olemaan jo sit semmonen, että jos siellä olisi tuttu polku, niin tätä ei kyllä oikein voisi käyttää. Nythän tää menee hyvin, kun on tosiaan tuttu polku, niin tästä pääsee tällä ja näkee sen mitä tarvii, ainakaan mihinkään kompuroitte, mutta tosiaan jos olisi joku vieraampi paikka, missä olisi illalla tai yöllä tai ylipäätänsä pimeällä, niin en nyt sitten välttämättä tätä lähtisi käyttämään. Pistetään vähän lisää. Katsotaan mitä seuraavaksi tulee. Okei, tässä on nyt sitten tää välkkymisjuttu, ei kiitos sitä. Ja taas sitten tällä 3 puolikkaalla. Ihan mukavasti kyllä näkyy. Näkyy joka puolelle, minne pitääkin. Käveläs vielä vähän matkaa.
Tällä on joku muukin mennyt vähän aika sitten, kun näyttää olevan noin tuoreet jäljet lumessa. Ja sitten 200 lumenee. Tää 200 on kyllä ihan täysin riittävä. Nyt mä puhun nimenomaan patikoimisesta, eli en siitä, että mä ajaisin fillarilla jossain tai millään muullakaan. Että tässä Silvan mallissahan tää itse lamppu ei ole tuosta klipsistä tai vyöpannasta irrotettavissa, mutta en nyt pidä sitä minään ongelmana. Eli kun menee telttaan, niin aika helppohan toi on ottaa päästä pois, että tuskin kukaan ton kanssa nyt nukkumaankaan menee, että sen saa sitten teltassa johonkin roikkuun tai laitettua. Tosiaan korkeussäätöhän tässä on, mutta sitten ton valon leveyttä, eli sitä niin sanottua kiilasäätöä tässä ei ole, mutta no mun mielestä sitä ei kyllä nyt välttämättä tarvii. Täällä tosiaan näkee niin hyvin myös ton suoran näkökentän ulkopuolelle sivuille, niin tää toimii kyllä ihan hyvin. Ja nyt tosiaan ollaan taas sillä 10 lumenella ja tää on kyllä niinku liian himmeä, että tää ehkä menee jossain teltassa, jos yrittää jotain lukea, niin siinä ihan hyvin, mutta en täällä kyllä lähtisi välttämättä minnekään vähänkään vieraampaan maastoon kulkemaan. Ja nyt sitten 350, joka tuntuu vähän ehkä niinku liiankin kirkkaalta. Ainakin toistaiseksi, vaikka tuossa sanoinkin, että vähän löysän tuntunen toi korkeussäätö, niin vaikka maasto on epätasasta, niin okei, mä en hirveän pitkää matkaa tässä ole kulkenut, mutta tuossa äsken tielläkin tätä jo vähän testasin, niin tuntui kyllä pysyvän paikalla, eli ei lähtenyt laskemaan. Mutta sitä nyt täytyy vielä vähän testailla enemmän. Itse asiassa oikeasti pysyy, koska sitä ei ole mikään ärsyttävämpää kuin se, että toi valo rupeaa pikkuhiljaa aina laskee. Mä hipsin tästä nyt takaisin tonne autolle ja mä kuvaan vielä vaikka tuolla sitten kodin pihassa, että miltä toi punavalo oikein näyttää ja pystyykö sillä lukemaan jotakin karttaa pimeässä. Nyt ollaan saavut tänne kotipihalle ja kävin hakemassa äsken sisältä tämmösen planisfäärin, millä nuoriso voi opetella noita tähtikuvioita ja heitetään toi punainen valo nyt sitten päälle. Ja hei, näyttää toimiva. Eli tosiaan, mä en tiedä näkyykö nyt mitenkään tonne GoProhon, mutta mä itse saan erittäin hyvin selvää kyllä tästä planisfääristä, eli no problem. Oikein mainio. Mitäs laitetaan tuolle oranssille? No tästä saa sitten vielä vähän paremmin selvää, eli pikkasen vielä kirkkaampi, mutta toi punainen kyllä riittää vallan mainiosti, eli jos haluat lukea karttaa pimeässä, niin onnistuu kyllä tällä. Pistääs nyt vielä toi oikein kirkas päälle. Noin. Hei, lyhyenä yhteenvetona tästä Silvasta, niin vaikuttaa ihan ok peliltä, 30 € hintaluokkaa. Ruotsalaista suunnittelua, mutta toki tääkin on Kiinassa tehty. Lähtökohtaisesti mä en ihan paljon tätä Kiinan tavaraa arvosta erinäisistä syistä. Eli tietysti olisi mukava, kun saataisiin länsimaissa tuotettua kunnollista tavaraa, vaikka se hinta olisi pikkasen korkeampikin, mutta tuntuu, että nykyään on tosi vaikea löytää mitään tuotteita, mitä ei olisi tehty Kiinassa. Mut toivotaan, että tää nyt kestää ja takuun osalta niin herätti vähän ihmetystä, kun kattelin kuittia. Siinä ei lukenut yhtään mitään, mutta sitten kun nettiä kattelin, niin osa paikoista näytti, että niinku 12 kuukautta takuu ja sitten kuitenkin niin tämän omilla sivuilla puhuttiin 24 kuukauden takuusta. Eli luotetaan nyt sitten siihen, että tässä on 24 kuukauden takuu. Ulkoasu vähän tommonen muovinen ja vähän jotenkin sen oloinen, että jos tämän kerran tiputtaa, niin tää varmaan osiksi menee. Ja jos nyt jotakin niin kuin ehkä parempaa tähän nyt vielä haluaisi, niin vaikka tuossa nyt aluksi sanoinkin, että näiden pattereiden käyttö ei ole mulle mikään ongelma, niin
on se tietysti sillä lailla, että ne joutuu sitä aina ottaa pois, kun ne lataa, että sitten ehkä se ladattava, mutta tosiaan kun ne tunnit, mitä tälle tulee pimeässä, niin on niin pieniä, niin tää kyllä menee näinkin. Sitä irrotettavuutta tosta pannasta, niin mä en kyllä tarvi. Mutta tää oli hei tällä kertaa tällainen video ja toivottavasti tykkäsit, ja jos tykkäsit, niin aina voi laittaa, ei maksa yhtään mitään. Ja varmaan, että lamppua tulee sitten käytettyä jonkin verran myös noissa tallihommissa, eli saadaan tälle sitten valoa lähemmäksi ja katsotaan, mitenkä mahtaa toimia, ja jos tulee jotakin ongelmia, niin teen sitten niistä jotain koostetta vielä. Tiedätte välttää kyseistä tuotetta, mutta ainakin nyt tää yksilö, mitä tässä testailen, niin tämän lyhyen testirupeaman on toiminut toisin kuin se LED-lenseri, joka ei toiminut edes vaihdettaessa. Mutta tosiaan tämmönen video tällä kertaa ja ensi kerralla jotain muuta ja ei muuta kuin seuraava video. Moi moi!